Tämä herttainen kuva osoittaa, että mestari etsiväkin nukkuu sentään joskus. Nicke Knatterton on kehittänyt aivan erityisen syväunitekniikan. Kaikesta päättäen hän nukkuukin todella sikeästi. Hän näkee unta, että hän nukkuu sikeästi, ja tässä unessa hän näkee unta, että hän nukkuu sikeästi. Tällä tekniikalla hän saavuttaa 3 kertaa normaalia sikeämmän unen, ja myös unen näkönopeus 3-kertaistuu. Herääminen tosin kestää myös 3 kertaa kauemmin, kuten voimme nähdä. No mutta, kuka soittaa keskellä yötä? Ääni kuuluu kemisti Leo Liuokselle. Hän soittaa puhelinkopista vastapäätä Niken asuntoa ja haluaa ehdottomasti päästä heti Niken puheille. Nicke vilkaisee ulos ikkunasta ja huomaa, miten tumma hahmo riistää Liuokselta lompakon. Parhaasta kromiteräksestä tehty lamppu osoittautuu ihmeaseeksi. Nyt Liuos voi tulla Knattertonin luo. Hetkistä myöhemmin Liuos onkin jo kertomassa Knattertonille todella hiuksia nostattavaa tarinaa, kuten voimme huomata. Liuos oli kokeillut uutta parranajosuihketta, joka räjäyttää itsepintaisimmankin parransängen pois juuriaan myöten. Kun Liuos sekoitteli suihketta, pari tippaa roiskahti sivuun ja muutti metallisen retorttitelineen pumpulin pehmeäksi. Näin ainakin Liuos kertoi. Knatterton ei oikein usko, mutta Liuos näyttää hänelle, miten suihke vaikuttaa. Arvaamattomat mahdollisuudet avautuvat Niken sisäisten silmien eteen. Tuollainen suihke helpottaisi tavattomasti kassakaappimurtomiesten työtä. Myös liikenteessä metallia pehmittävällä suihkeella voisi saada ihmeitä aikaan. Moni moottori voisi valua alas lähimmästä viemärinaukosta. Ja millaisia tuhoja kauko-ohjattava suihkepullo voisi matkaan saattaa, sitä ei uskalla edes ajatella loppuun saakka. Liuos pelkää. Hän tietää, että agentit ovat jo salaisen kaavan jäljillä. Hän pyytää Nickeä ottamaan huostaansa palan mikrofilmiä, joka sisältää puolet kaavasta. Nicke kätkee salaisuuden avattavan nastahampaaseensa ja sulkee sen visusti, mutta missä on kaavan toinen puolikas? Liuos kuiskaa sen Niken korvaan. Hänen tutkimusapulaisensa Paula Pokerface on ommellut mikrofilmin palasen rintaliiveihinsä. Paula itse on ollut kateissa eilisestä lähtien. Silloin tapahtuu jotakin merkillistä. Paula Pokerfacein kasvot ilmestyvät Niken ikkunaan. Se on maalattu ilmapallo. Roisto makasi tässä kohdassa. Nicke palauttaa mielensä auton, joka seisoi lähistöllä. Mitä sanotaankaan kirjeessä, joka riippuu ilmapallosta? Paula voi hyvin, mutta teille käy huonosti, jos pistätte nokkanne tähän. Kirje puhuu hyvin selvää kieltä. Tämän rusetin Nicke on nähnyt ennenkin. Ja tuttu on myös erikoinen hajuveden tuoksu. Niken muisti toimii diaprojektorin tavoin. Kohta hänen silmiensä edessä on erittäin tarkka silmänräpäyskuva 5 vuotta sitten pidetyiltä diplomaatikutsuilta. Kuvassa näkyy myös rusetti. Saman naisen Nicke näki 3 vuotta myöhemmin Saint-Tropeen jahtisataman ihmisvilinässä erään kahvilan edessä. 3. kerran sama rusetti kummitteli Monte Carlon pelikasinolla, tarkemmin sanoen kreivitär Olga Opopovan povella. Olgan luullaan olevan suuri ruhtinas Pavel Popovitsin lapsenlapsi. Todellisuudessa Olgan isä on kuitenkin saksilainen hedelmä- ja vihanneskauppias Paul Pop, jonka koju Dresdenin torilla toimii kansainvälisten vakoojien postitoimistona. Etenkin banaanit olivat hyvin käyttökelpoisia tähän tarkoitukseen. Pieni Olga kasvoi tässä salamyhkäisyyden ilmapiirissä ja aikanaan hänestä sukeutuikin mestarivakooja kreivitär Opopova. Povellaan, joka on ennalta määrätty kaksoisagenttitoimintaan, hän piilottelee monia idän ja lännen salaisuuksia. Koko tämä pitkä tarina kulkee sekunnin murto-osassa Niken sisäisten silmien edessä. Hän tajuaa heti, että juuri Olga tavoittelee salaista kaavaa.
Liuos rukoilee Nickeä ottamaan tapauksen hoitoonsa. Hän lupaa verovapaat kulukorvaukset ilman ylärajaa. Nicke kieltäytyy ja lähtee pukeutumaan. Mutta miksikäs ei? Mitäpä tekee Liuos? Onko hän hullu vai onko tuo aitoa intohimoa? Knatterton ei enää ihmettele yhtään mitään. Hän kehottaa Liuosta lähtemään mukaansa. Hänen mininsä on kiilattu 2 kuorma-auton väliin, joiden ajajat ovat jo aikaa sitten lähteneet viettämään vapaa-iltaa. Vai ovatko he? Erittäin epäilyttävä silmä tarkkailee Nickeä ja Liuosta peruutuspeilistä. Auto ei lähde liikkeelle, mutta jokin muu lähtee. Auton päälle kaadetaan betonia ja sen joukkoon ruiskutetaan Leo Liuoksen keksimää liuosta, joka kovettaa betonin teräksen kovaksi 2 sekunnissa. Tämä osoittaa jälleen kerran, ettei agenttipiireissä pihtailla. Tässä betonilohkarre poikkileikkauksena Nicke pystyy tarkoin seuraamaan, minne matka vie. Herkkätuntoiset istumalihakset välittävät jokaisen kurvin Nicken sisäisten silmien eteen, jossa näkyy myös kaupungin kartta. Loukkukadulta vasemmalle Odenkadulle, siitä oikealle Rastikadulle, Ilmatorin ja Satulamaakarin kadun kautta Umpikujalle. Se taas päättyy tavara-aseman lähellä kansainvälisen huolintaliikkeen portin eteen. Nicke arvaa, että se on hyvin naamioitu agenttien pesäpaikka. Betonilohkaretta tiedetään jo odottaa. Sitä on odottamassa salainen agentti Makko Mafiano, joka myös tunnetaan syystä tai toisesta Närhi Makon nimellä. Siellä on myös Olga Opopova, samoin Paula Pokerface. Olga ilmoittaa Makolle, että tämän on neuvottelua varten porattava betoniin reikä. Mitäs nyt tapahtui? Nicke ruiskuttikin Liuoksen suihketta poran kärkeen. Makko lupaa päästää molemmat vangit vapaiksi, jos he suostuvat ilmoittamaan salaisen kaavan sisällön. Mitä tapahtuu betonilohkareen sisällä? Närhi Makko odottaa vastausta ehdotukseensa. Täydellisenä agenttina Olga pitää aina käsillä hajuvesipulloksi naamioitua kloroformisuihketta. Nicke sulkee etusormellaan porausaukon ja Makko saa unihiekan suoraan silmilleen. Siitäkös Olga äimistyy, mutta kohtahan saa vielä enemmänkin äimistelemistä. Kädet ylös, Knatterton komentaa, miten hän on päässyt pois betonin sisältä. Sen näette kaavakuvasta. Knatterton työnsi istuimen pois paikaltaan, irrotti lattiapäälysteen ja suihkutti Liuoksen suihketta lattiaan, joka heti suli pois. Aivan sattumalta alla oli rautainen viemärin ristikko, jonka Nicke myös pehmitti suihkeellaan. Niin hän onkin jälleen kaupungin viemäriverkossa. Toisesta viemärin aukosta hän nousi taas maan pinnalle ja hyökkäsi takapäin Olga Opopovan kimppuun. Hän vaatii Olgaa viemään hänet Paula Pokerfacein luo, jonka hän aivan oikein arvaa olevan talossa. Olga on tottelevinaan, mutta miksi hän pysähtyy? Hän painaa nappia ja käynnistää ovelan puolustussysteemin. Anturi välittää tietokoneeseen Knattertonin tarkan painon. Ja tietokone laskee sekunnin murto-osassa oikean kallistuskulman, tarpeellisen ilmanpaineen ja ballistisen käyrän, joka päättyy tarkalleen tähän kohtaan. Olga seuraa monitorista operaation kulkua. Monitori on yhdistetty savupiipuksi naamioituun videokameraan, joka valvoo koko aluetta. Mitäpä tekee Knatterton lennettyään rekan sisään? Ei mitään. Hän on näet tajuton. Tässä syöksy poikkileikkauksena ja hidastettuna. Syöksyessään laatikkoon Nicken pää osui palloon, josta pusertui letkun kautta nukutusainetta hänen nenäänsä. Samalla soi kuskin puhelin. Olga antaa tarkat ohjeet, minne laatikko on vietävä. Nicke yrittää kouristuksen omaisesti tehdä johtopäätöksiä, mutta kuten näemme, siitä ei tule enää mitään. Nicken ympärillä pimenee. Toivottakaamme hänelle nyt hyvää matkaa. Olga herättää Makon tainnoksista vanhalla hyväksi havaitulla keinolla. Mutta missä on Leo Liuos? Hän istuu yhä betonisoidussa minissä ja odottaa Knattertonin merkkiä. Hän hermostuu ja päättää lähteä etsimään Nickeä.
Epätoivoisena hän huutaa Knattertonia, mutta vain ontto kaiku vastaa hänelle. Olgan ja Makon korvissa ääni tuntuu tulevan betonin sisältä. Liuos juoksentelee epätoivoissaan viemäriverkostossa etsien ulospääsyä. Samalla Makko lähestyy haarukkatrukin kanssa noutaakseen Liuoksen. Mutta Liuos on jo liuennut. Hän on vihdoinkin löytänyt tien ulos. Aivan sattumalta hän putkahtaa Olgan kellariin, jonka viemärin aukko on varustettu automaatti ansalla. Se panee myös hälytyskellon soimaan yläkerrassa. Makko ja Olga aikovat nyt pakottaa Liuoksen luovuttamaan salaisen kaavan, mutta keksiä alkaakin höpistä sekavia. Yrittääkö hän näin pelata aikaa toivossa, että Nikke löytäisi hänet? Mutta Nikke loittonee yhä kauemmaksi agentti Koplan rekka-auton sisällä. Nyt juuri hän tulee tajuihinsa, käsittää nopeasti tilanteen ja syöksyy ulos katapulttipotkun avulla. Rekkakuski Sigi Sekopää ajattelee juuri niin keskittyneesti pomonsa Olgan muotoja, ettei huomaa ajoissa varoituskilpeä. Sigi painaa kaikin voimin jarrua. Nikke liukuu sudenkorennon lailla yli majesteettisen vuorimaiseman, minne lento päättyy. Kengänkorkoihin piilotetut kokoon taitettavat laskutelineet osoittavat jälleen tarpeellisuutensa. Niken vauhti pysähtyy suuren julisteen eteen. Siitä hän saa rohkean ajatuksen, jonka toteutuksen näemme kohta. Sillä aikaa Sigi ilmoittaa puhelimitse keskukseen nähneensä Knattertonin juuri liitävän ohitse linnunlailla. Mako ja Olga uskovat, että Sigi sekoilee tai on ympäripäissään. Silloin Liuos repäisee irti puhelimen johdon. Nyt Sigi uskoo itsekin näkevänsä pikkuukkoja. Hurjistunut rekka kiitää alas serpentiinitietä. Tässä mutkassa Nikke lensi ulos, ja tässä näemme hänen lentoratansa. Tähän kohtaan hän laskeutui, ja tässä on juliste, mutta missä on Knatterton nyt, ja mitä miehekästä on tuossa hahmossa? Vasen silmä, se näet kuuluu Knattertonille. Tuossa ovat myös hänen jalkansa. Nikke porasi julisteeseen reijän voidakseen tarkkailla tietä kenenkään huomaamatta. Sieltä tuleekin jo Sigi rekkoineen. Sigi tottelee pysähtymismerkkiä ja lepuuttaa samalla silmiään julisteessa. Mikä pistääkään esiin kaunottaren suusta? Niken kyynelkaasupistooli. Nikke naksauttaa käsiraudat Sigin ranteisiin ja nilkkoihin. Pysähtymismerkki oli osa harhautusrekvisiittaa, jota Nikke pitää mukanaan kaiken varalta. Silloin autopuhelin soi taas. Nikke vastaa totuudenmukaisesti. Nikke Knatterton puhelimessa. Sen kuullessaan Olga pyörtyy, eikä suinkaan aiheetta. Makko sen sijaan luulee, että puhelimessa on Sigi. Knatterton matkii näet täydellisesti Sigin ääntä, ja hän sanoo: Kaikki kunnossa loppuu. Makko luulee, että Olgakin alkaa sekoilla. Knatterton huomaa epäilyttävän vivun Sigin takana. Hän vetää livusta, väliseinä laskeutuu alas ja sen takaa paljastuu radiolähetin. Sigi huomaa tilaisuutensa tulleen ja työntää Nikkeä jaloistaan. Nyt Knatterton on jälleen pimeässä. Käsiraudoista huolimatta Sigi onnistuu saamaan auton liikkeelle. Kaiken muun hyvän lisäksi Knatterton on myös taitava sähköttäjä. Äkkiä laitteesta työntyy esiin kortti, jossa on agenttien kutsumerkit. Olga pitää heihin yhteyttä lähettimen välityksellä. Nikke panee toimeen suurhälytyksen lähettämällä kaikille viestin. Pelastukoonken voi. Meidät on kavallettu. Salaiset agentit pakenevat rajan yli kuin rotat uppoavasta laivasta. Sigi ei aavista, mitä Knatterton puuhaa hänen selkänsä takana. Hän sekoaa polkimissa ja painaa kaasua jarrun asemesta. Miten Nikke pääsi ulos suljetusta rekasta, se jää salaisuudeksi. Helikopteri saa selville peilaamalla salaisen lähettimen sijainnin. Nikeltä pääsee aivastus ja nasta hammas mikrofilmeineen katoaa syvyyksiin. Poliisi saa taas esiintyä ystävänä ja auttajana. Makko yrittää houkutella Paulalta salaisen kaavan, mutta tulitikun pää sattuu irtoamaan ja sytyttää tuleen juuri sen kohdan, johon mikrofilmin pala on ommeltu.
Mikrofilmi on tuhkana ja salainen kaava on olemassa enää vain Leo Liuoksen päässä. Mutta keksijä tekeytyy hulluksi eikä muista mitään. Silloin puhelin hälyttää jälleen. Olgan toimeksiantaja soittaa rajalta ja ilmoittaa, ettei maksa Olgalle penniäkään. Se riittää Olgalle. Helikopteri laskeutuu jo agenttipesän katolle. Makko reagoi salaman nopeasti. Poliisi saartaa alueen ja vartioi kaikkia uloskäytäviä. Knatterton lähestyy varovasti ovea. Ansa laukesi niin sanotusti itsestään. Koko operaatio poksahti kasaan kuin ilmapallo. Upporikas ja hyväluontoinen Liuos korvaa Olgan kulut ja paljastaa Nikelle, että hän vain teeskentelee hullua. Hän aikoo tehdä niin jatkossakin saadakseen olla rauhassa salaisilta agenteilta.